Moi! Mä aloitin ton Growtopian ja nyt me siis pelataan sitä. Eli mulla on hieno maa, johon mä ajattelin laittaa nyt VL. Kuten huomaatte, mulla on tossa VL. Ei noita tarvitse kerätä. Sitten täytyy vielä soittaa yhdelle kaverille, että mä pistin sen VL:n sinne, että koska mun pitää antaa sille äidit. Oho. Hei, täällä ollaan muuten. Mä en oo melkein ikinä Grovessa nähnyt näin paljon laavaa. Tosi hyvin löytyy laavaa. Ihan mahdoton määrä. Yes! Nyt mulla on VL. Mulla on ekaa kertaa VL. Oikeesti. Nyt. Ei kun täyttämään. No voi. Hitsit. Tai oikeastaan mä voisin respawnaa. Tuolta tulee enkeli. Siinä se meni. Mut joo. Mä oon kyllä saanut ihan hyvän alun. VLkin. Mutta täyde oli vaan tämä VL laittovideo. Moro!